No niin, tänään on siis luvassa kuvaukset Katri Kallion kanssa, jossa pääsette näkemään vähän behind the scenes materiaalia, että millaista se on olla kuvattavana ja mitä se vaatii ja näin poispäin. Elikkä toivottavasti viihdytte mukana. Yleensä ennen kuvauksia mä tykkään laittaa edellisenä päivänä yleensä esille kaikki ne asut, mitä tullaan käyttämään kuvauksissa. Ja tällä kertaa ollaan päädytty nyt aika moneenkin settiin. Täällä on tällainen, en tykkää sanonnosta, mutta Boss Lady-henkinen takki. Sitten on Lumingerilta saadut ihanat alusvaatteet, joissa joudutaan tekemään vähän nännipolitiikkaa, koska internet ja naisten nännit eivät tule toimeen keskenään. Sitten on tämmönen uusi setti, minkä tein ihan huvin vuoksi itselleni. Ja totta kai mun upeat esiintymiskengät pitää saada mukaan, koska en ole niitä saanut pitkään aikaan pitää jalassa. Ja sit mulla on täällä lisäksi hieman lateksia. Että aika tumma puhuvaa settiä on tiedossa, mutta näiden lisäksi ajattelin tähän settiin tehdä lisäksi sellaisen aamutakin vielä huomenna loppuun. Katsotaan miten mun käy. Asujen lisäksi mä käyn aina läpi myös mun asusteet, pääasiassa korut, että minkä tyyppistä halutaan kuvauksiin ottaa. Mulla on tälleen, kiitos koronan, kaikki järjestelty mun korut tänne tyylin mukaan. Joten täältä aina käyn sitten miettimässä, että mikä toimii mihinkäkin luukkiin parhaiten. Niin, täällä ollaan työhuoneellani, missä on hyvin Chaos Reality Check. Mä oon siis päättänyt tehdä tämän päivän kuvauksiin vielä uuden vaatekappaleen. Ja aloitin tämän kyllä jo eilen, mutta on tulossa tällaista ihanaa violettia sifonki aamutakkia vielä. En tiedä, onko tämä kuinka fiksua samana päivänä vielä tehdä asua, mutta niin mä nyt vaan toimin aika useinkin. Joten katsotaan mitä tästä tulee. Ja eleganssini on mitä upein tällä hetkellä, koska olen työhuoneella yksin. Kukaan ei täällä minua katsele, paitsi tietenkin te. Joten ei muuta kuin hommia. Niin, sitten olisikin aika saada tämä muutettua joksikin täysin toiseksi. Eli eiköhän ruveta laittaa naamaa ja tukkaa valmiiksi. No niin, alan tässä itse olemaan pikkuhiljaa meikin kanssa valmis. Vielä pitää laittaa tukka ja ripset ja sen sellaista, mutta koska luvassa on useampi luukki, kun mä oon yksi, niin mä lisäilen meikkiä sitten siellä paikan päällä aina luukista seuraavaan. Eli aloitetaan vähän tällaisella hempeämmällä ja sitten jatketaan lisäämällä tavaraa pitkin naamaa. Mutta tästä nyt vielä loput jutut naamaan ja tukkaan ja sitten mä ottaa lähteä tuonne 16 asteen pakkaseen. No onneksi ei ole sentään ulkokuvaukset tiedossa. Täällä on myös tavarat pakattu tyylikkäästi kestokassiin. Ja mukanahan mulla on perukista liukuvoiteen kautta ruusuihin. Eikä sitä sitten oikein muuta tarvikkaan. Olen juuri saanut itseni suhteellisen valmiiksi. Ja nyt matka kohti Tamperetta alkaa.
kävi tietenkin niin tyylikkäästi, että mä olin tehnyt teille upean koostevideon loppuun kuvausten jälkeen, mutta sittenhän mä päätin sen jotenkin poistaa koko puhelimesta. Joten nyt saatte tällaisen minun buduaarissani tehdyn version. Kuvauksethan meni tosi hyvin, oli ihan superkivaa. Katrin kanssa on ihanan rentoa aina kuvata. Ja saatiin paljon eri luukkeja kasaan. Meillä meni noin 2 tuntia kuvauksiin mielestäni kaiken kaikkiaan ja siinä ajassa kuvattiin ehkä 5 eri luukkia. Eli aika hyvin ottaen huomioon, että piti vähän meikkejä vaihtaa tai lisätä ja näin poispäin. Totta kai asujenvaihdot ja taustojenvaihdot ja valot ja muut kaikki, niin aika tehokasta toimintaa. Mä siis aina pyrin valmistautumaan kuvauksiin suht hyvin, eli mietin tarkkaan etukäteen ne asut, mitä mä haluan käyttää ja luukit. Ja yleensä aina mä menen kuvauksiin niin, että mulla on enemmän kuin 1 asukokonaisuus kautta look, koska mä haluan olla mahdollisimman tehokas. Haluatko pois? Lisäksi mä tykkään yleensä valmistautua ennen kuvauksia niin, että mä laitan yleensä hiukset rullille jo edellisenä päivänä. Ja mietin myös vähän meikkejä etukäteen. Nykyään mä kuvaan oikeastaan vaan ehkä 3-5 kuvaajan kanssa. Lähinnä koska aikataulut on aika tiukkoja ja mä en halua lähteä kokeilemaan niin sanotusti hirveästi mitään. Niin mulle on valikoitunut muutama sellainen kuvaaja, joiden kanssa homma toimii tosi hyvin. Kissat. Meidän kemiat kohtaa ja mä tykkään siitä jäljestä, mitä tulee ja ne tuntee mut mallina ja näin poispäin. Elikkä olen niin sanotusti jämähtänyt muutamaan tyyppiin, mutta hyvä niin. Kuvaajien kanssahan on tosi tärkeää, että se tilanne on rento ja tulee toimeen ja ei tarvitse jännittää liikaa, koska se on kuitenkin vähän jännittävä tilanne. Eli kannattaa etsiä sellaiset kuvaajat, joiden kanssa tulee toimeen. Kuvausten jälkeen tosiaan yleensä saan aina sellaisen esikatselutiedoston, missä on joko kaikki kuvat tai sitten sieltä on jo rankattu pois osa semmosia kuvia. Ja sieltä mä sitten yleensä valkkaan semmoset itse omaa silmää miellyttävät ja sen jälkeen ne muokataan ja sitten mä saan ne käyttöön. Ja mä useimmiten käytän kuvia ainoastaan promokäyttöön, eli mä oon aika tarkka siitä millaisia ne on ja miten niissä tulee jutut esiin. Tässä oli nyt hyvin tiiviisti laitettuna millainen on mun peruskuvauspäivä, joka menee yleensä aika nopsakkaa ohi. Jos sulla herää jotain kysyttävää, niin voit kommentoida alle. Ja muistahan tilata mun kanava ja kaikki kommentoinnit, tykkäily, kaikki auttaa mua saamaan näkyvyyttä. Kiitos sulle ja nähdään taas pian uudestaan. Moi moi!